Hyvää iltapäivää kaikille. Mun nimi on Katariina Kalliolainen. Mä oon koulutukseltani neurologian erikoislääkäri ja mä toimin vastaavana asiantuntijalääkärinä Kelassa. Mä oon ollut mukana tässä toiminnallisten häiriöiden kehittämishankkeessa projektiryhmässä. Ja mä kerron teille nyt aluksi tämän hankkeen taustoista. Aluksi lyhyesti siitä, mitä tarkoitetaan toiminnallisilla oireilla ja toiminnallisella häiriöllä. Toiminnalliset oireethan on tavanomaista voimakkaampia kehon fysiologisia kuormitusvasteita, ja niitä on ajoittain meillä kaikilla. Eli kyseessä on siten ihan normaali fysiologinen ilmiö. Toiminnallisia oireita voi esiintyä ilman sairautta, ja niitä voi esiintyä myös todettuun sairauteen liittyen. Sillä tavalla, että osa niistä esiintyvistä oireista siis selittyy todetulla sairaudella, mutta osa ei. Ihan riippumatta siitä, selittyykö ne oireet sairaudelle vai ei, niin ne tuntemukset on ihmiselle aivan yhtä todellisia. Toiminnalliset oireet voi vaihdella voimakkuudeltaan ja ne voi tuntua kehon eri osissa. Ne on siis tavattoman yleisiä. Yleensä ne on onneksi myös lieviä ja ohimeneviä. Semmoisia hyvin tavallisia toiminnallisia oireita ovat esimerkiksi uupumus, erilaiset kivut, mahan ja suoliston oireet, muistin tai unen ongelmat. Ja tässä on hyvä huomata, että jos sitten niille oireille, esimerkiksi sille kipuoireille tai muistioireille, löytyykin jokin lääketieteellinen selitys, niin silloinhan kyseessä ei tokikaan ole enää toiminnallinen oire. Mitä sitten tarkoitetaan toiminnallisella häiriöllä erotuksena toiminnallisesta oireesta? Toiminnallisella häiriöllä tarkoitetaan tilannetta, jossa nämä toiminnalliset oireet on pitkittynyt ja ne haittaa henkilön toimintakykyä ja alentaa elämänlaatua. Tähän määritelmään sinänsä sisältyy ajatus siitä, että se oireiden syy ei ole selvinnyt perusteellisissakaan somaattisissa tai psykiatrisissa tutkimuksissa. Tai voi olla, että jotain on selvinnyt, mutta se ei kuitenkaan selitä oireiden voimakkuutta tai pitkäkestoisuutta. Toiminnallisen häiriöiden synnyn taustateorian voi vahvasti yksinkertaistettuna selittää näin. Meillä aivoissa syntyy jatkuvaa tiedostamatonta tulkintaa elimistön erilaisista tuntemuksista. Ja meidän aivot koko ajan meidän tiedostamatta analysoi sitä, onko se havaittu tuntemus, onko se harmiton, jonka voi unohtaa, vai onko se jollain tavalla uhkaava. Ja jos se aistimus tulkitaan uhkaavaksi, se saa meidän keskushermoston ja myös autonomisen hermoston aktivoitumaan. Ja kun nämä uhkaavaksi tulkitut aistimukset toistuu, keskushermosto voi herkistyä niille uhkaksi tulkitsemilleen aistimuksille, ja se alkaa reagoida voimakkaammin jo tavanomaisiinkin ärsykkeisiin. Samalla myös autonominen hermosto ylivirittyy. Eli syntyy tavallaan noidan kehä, jossa entistä pienempi ärsyke voi laukaista aiempaa suuremman vasteen. Tiedetään, että toiminnallisen häiriön voi laukaista jokin ihmistä kuormittava tekijä. Se voi olla fyysinen tai psyykkinen trauma, se voi olla ajankohtainen tai pitkäkestoinen stressi tai joku sairaus. Eli tähän toiminnallisen häiriön määritelmään siihen, että se syy ei ole selvinnyt perusteellisissakaan somaattisissa tai psykiatrisissa tutkimuksissa, siihen väistämättä sisältyy epävarmuutta. Eli ihminen, jolla on toiminnallinen oire tai toiminnallinen häiriö, hän usein kysyy, että onko tutkittu riittävästi tai tietääkö lääketiede tästä aiheesta tarpeeksi. Hän ehkä miettii, että onko jotain jäänyt huomaamatta tai onko itse huomannut kertoa kaiken tarpeellisen informaation sille ihmiselle, joka sitä diagnoosia tekee. Eli epävarmuus kalvaa usein sitä potilasta, mutta ihan samalla tavalla se epävarmuus voi kalvaa myös hoitavaa lääkäriä tai hoitajia tai terapeutteja. Ja tämä epävarmuus ja tunne siitä
mahdollisesta diagnostiikan keskeneräisyydestä. Se voi helposti aiheuttaa ongelmia hoitosuhteessa ja se voi aiheuttaa myös viestinnällistä epävarmuutta, jos hoitotaho ei oikein osaa selittää ymmärrettävästi sitä, että mistä on kyse. Ja usein tämä epävarmuus myös viivästyttää hoito- ja kuntoutusprosessin alkamista. Toiminnallisten häiriöiden ongelmana on se, suurena haasteena on se, että kaikki tarpeelliset tutkimukset pitäisi osata tehdä, mutta liikatutkiminen onkin sitten jo haitallista. Eli liikatutkiminen sitten taas osaltaan viivästyttää sen kuntoutuksen aloittamista. Me tiedetään, että toiminnalliset häiriöt sekä kuormittaa terveydenhuoltoa että aiheuttaa isoja kustannuksia. Semmoista selkeää numerotietoa, euromääräistä tietoa tästä on hiukan hankala löytää, mutta on esitetty arvioita, että esimerkiksi yleislääkärin potilaista jopa joka kolmannella sen vastaanottokäynnin syynä tai osasyynä on oireita, joille ei löydy selitystä, eli tavallaan täyttää tämän toiminnallisen oireen määritelmän. Mutta onneksi valtaosa näistä oireista hoidetaan sitten perustasolla. Se potilas saa riittävän informaation siitä, että kyseessä ei ole mikään harmillinen asia. Ehkä tutkimustulokset on todettu normaaleiksi ja oireet pikkuhiljaa sitten itsestään hiipuu. Toki ne oireet voi hiipua ihan ilman mitään hoitoakin. Mutta sitten noin 3-5% väestössä tiedetään, että on tällaisia pitkittyneitä toimintakykyä vaikeastikin rajoittavia oireita, joiden syy jää epäselväksi vielä erikoissairaanhoidon tutkimustenkin jälkeen. Englannissa on esitetty tämmöisiä arvioita, että toiminnallisten häiriöiden kustannukset saattaa yltää samoihin lukemiin kuin mitä tällaisten hyvien isojen sairausryhmien hoidon kustannukset. Vertailussa on ollut alkoholisairaudet, skitsofrenia ja depressio. Ja epäsuorat kustannukset, joilla tarkoitetaan esimerkiksi työstä poissaolosta aiheutuvia kustannuksia, tuottavuuden menetystä ja tällaista, niin ne on terveydenhuollon kustannuksiin verrattuna vielä moninkertaisia. Sosiaali- ja terveysministeriö on vuonna 2019 julkaissut oppaan yhtenäiset kiireettömän hoidon perusteet. Ja tähän oppaaseen on sisällytetty myös toiminnalliset oireet. Siinä on ohjeita toiminnallisten oireiden hoidon ja hoitopolkujen järjestämiseksi. Siinä määritellään muun muassa perusterveydenhuollon hoito- ja kuntoutusvastuu, perusteet erikoissairaanhoitoon lähettämiselle ja erikoissairaanhoidon hoito- ja kuntoutusvastuu. Me kuitenkin tiedetään, että erityisesti perusterveydenhuolto on ollut jo pitkään hyvin vahvasti aliresurssoitua ja käytännön arjessa tämän ohjeen mukaiseen toimintaan terveydenhuollossa on aika vaikea kieltämättä löytää resursseja. Me tiedetään, että toiminnallisten häiriöiden tunnistamisessa, niiden nimeämisessä ja puheeksi ottamisessa on ollut haasteita. Me tiedetään, että alueelliset hoitopolut on paikoin puutteellisia ja tiedetään, että kuntoutusta toiminnallisiin häiriöihin ei juurikaan ole ollut tarjolla. Niitä sopivia kuntoutusmuotoja ei aina tunneta ja erityisesti kuntoutusammattilaisista, jotka niin kuin tuntis erityispiirteet, jotka tähän kuntoutukseen liittyy, niin heistä on pulaa. Positiivista on se, että me tiedetään se, että toiminnallisia häiriöitä on mahdollista kuntouttaa. Sitä keskushermoston herkistymistä ja autonomisen hermoston ylivirittyneisyyttä on mahdollista rauhoittaa ja aivojen tulkintaa oireista voidaan muuttaa siitä uhasta neutraalimmaksi. Aiempien selvitysten perusteella tiedetään, että on tärkeää tunnistaa oireita ylläpitäviä tekijöitä ja pyrkiä vähentämään niitä. Tiedetään, että ymmärrys oireen synnystä ja kuntoutuksen mahdollisuudesta on tärkeää. Tutkimusten mukaan hoidossa ja kuntoutuksessa toimivaksi on todettu muun muassa riittävän varhain aloitettu kuntoutus, erilaiset psykososiaaliset
kuntoutusmallit ja oireiden vaikeusasteen mukaan porrastettu hoito ja kuntoutus. Viimeisten noin 5 vuoden aikana on ilahduttavan paljon eri tahot toteuttaneet hyvää kehittämistyötä. On tehty lukuisia hankkeita ja selvityksiä, joilla toiminnallisten häiriöiden kuntoutusta on yritetty kehittää. Tässä esimerkkinä muutamia mainittuja. Tämä lista ei suinkaan ole täydellinen. Tässä on mainittu ne, mistä olen itse ollut tietoinen. Iris Pasternak työryhmänsä kanssa on tehnyt selvityksen kroonisesta väsymysoireyhtymästä. Sanna Selinheimo työryhmänsä kanssa selvittänyt toiminnallisten häiriöiden kuntoutusta. Näissä kahdessa selvityksessä on Kelan rahoitus ollut taustalla. HUSiin on muutama vuosi sitten perustettu toiminnallisten häiriöiden poliklinikka. Ministeriö on tosiaan sisällyttänyt tähän yhtenäiseen kiireettömän hoidon kriteerit julkaisuun myös toiminnalliset häiriöt. Dudekin on tehnyt kroonisesta väsymysoireyhtymästä hyvä käytäntö konsensussuosituksen. Mielenterveystalo.fistä on nettiterapiaohjelma nimeltään pitkäaikaisten ja haittaavien kehollisten oireiden kuntoutusohjelma, jonne pääsee siis lääkärin lähetteellä. Työterveyslaitoksella on parhaillaan hanke nimeltä DigiPimo, jossa siinäkin on huomioitu toiminnallisia häiriöitä sairastavat ihmiset. Ja nyt parhaillaan kirjoituksessa on valtakunnalliset lääkinnälliseen kuntoutukseen ohjautumiseen perusteet julkaisu, johon mun tietääkseni on tulossa luku myös toiminnallisista häiriöistä. Mä oletan, että tämä hankke, meidän Kelan toiminnallisten häiriöiden kuntoutuksen kehittämishankkeessa kokeiltu kuntoutusmalli tulee tämän päivän aikana teille vielä tarkemmin tutuksi, mutta tässä alussa lyhyesti esittelen sen. Eli tässä hankkeessa kokeiltiin toiminnallisten häiriöiden kuntoutuksessa sekä yksilökuntoutusta että ryhmämuotoista kuntoutusta. Nämä kuntoutusjaksot oli pituudeltaan aika napakoita. Ne toteutettiin 2,5 kuukauden kuluessa. Kuntoutustapaamisia siinä aikana oli enintään 12. Yksilötapaamisten kesto oli 45 minuuttia ja ryhmämuotoisten tapaamisten kesto 90 minuuttia. Tämän aktiivisen kuntoutusjakson jälkeen oli seuranta ja seurantatapaaminen 3 kuukauden kuluttua. Kuntoutuksessa oli huomioitu myös läheiset ja kokonaisuudessaan tämä prosessi vietiin läpi 6 kuukauden aikana. Kuntoutus oli moniammatillista, sitä toteutti työpari. Toinen työparin jäsen oli joko psykologi tai psykoterapeutti ja toinen työparin jäsen oli toimintaterapeutti tai fysioterapeutti. Tässä diassa näkyy kuntoutuksen tavoitteet. Kuulette varmasti tarkemmalla tasolla niistä päivän mittaan. Muiden kertomana mä ihan lyhyesti kerron sen, että kuntoutuksen tavoitteena oli tiedon ja ymmärryksen lisääminen toiminnallisista häiriöistä. Tavoitteena oli myös tarjota keinoja, joilla voi vähentää kehon haitallista reaktiivisuutta. Ja tavoitteena oli tarjota myös vertaistukea. Tuossa alhaalla näkyy nettiosoite, josta pääsee katsomaan meidän kuntoutuspalvelun palvelukuvauksen kokonaisuudessaan ja hankkeen mallin löytää siellä ihan tarkalla tasolla. Yhteenvetona. Tärkeää on tarjota hoitoa ja kuntoutusta silloin, kun toiminnalliset oireet pitkittyy ja ne haittaa toimintakykyä ja elämänlaatua. Tärkeää on ottaa toiminnalliset häiriöt puheeksi ja antaa niille selitys. Ja se toiminnallisten häiriöiden puheeksi ottaminen ja ymmärrettävän selityksen tarjoaminen on se, joka mahdollistaa hoidon ja kuntoutuksen ja on samalla hoidon ja kuntoutuksen ensimmäinen askel. Ihminen on psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuus. Meillä on keho ja mieli vuorovaikutuksessa koko ajan. Lähes kaikessa sairastamisessa, mutta erityisesti tämä vuorovaikutus tulee esiin toiminnallisissa häiriöissä.
Toiminnallisiin oireisiin ja toiminnalliseen häiriöön liittyy jossain määrin hämmentäväkin negatiivinen stigma, joka pitäisi saada poistettua. Koska jos ihminen ei itse jostain syystä pysty hyväksymään ajatusta toiminnallisista häiriöistä, eikä pysty hyväksymään sitä biopsykososiaalista selitysmallia sen taustalla, se voi olla este vaikuttavan hoidon ja kuntoutuksen toteutumiselle ja oireiden lievittymiselle. Aloite tähän Kelan toiminnallisten häiriöiden kuntoutuksen kehittämishankkeeseen tuli vuonna 2018 sosiaali- ja terveysministeriön Terveet tilat -työryhmältä. Ja seuraavana vuonna hanke jo polkaistiinkin käyntiin. Tässä hankkeessa testattiin siis kohderyhmälle suunniteltua kuntoutusmallia, tutkittiin sen toimivuutta ja kehitettiin hoito- ja kuntoutustahojen yhteistyötä. Ja hankkeessa mukana olleet palveluntuottajat teki nyt testatun mallin pohjalta myös oman ehdotuksensa siitä, mikä heidän mielestään jatkossa olisi parhaiten toimiva kuntoutusmalli. Tavoitteena hankkeessa oli myös niin kuin pohtia sitä, kenelle, mille taholle tämän kuntoutuksen järjestäminen jatkossa sopisi. Hanke vahvisti uskoa siihen, että toiminnallisten häiriöiden kuntoutus on mahdollista, ja se opetti paljon sekä hankkeessa kehittämistyötä tehneille ja kuntoutusta toteuttaneille ammattilaisille että myös Kelan projektiryhmälle. Tämä hanke ja siihen liittynyt tutkimus toi monipuolista tietoa kohderyhmästä ja heille soveltuvasta kuntoutuksesta. Omasta ja koko projektiryhmän puolesta mä toivotan teidät tervetulleeksi kuuntelemaan hankkeen tuloksista.